Joo, tänään vähän enemmän sitten ehkä seurailu, että mitä tuolla kärjessä tapahtuu. Ekaksi mennään kädet tosiaan oskuun ja katsotaan, miten sillä menee. Siitä sitten kärki on sitten siinä vähän aikaa ehtinyt pelata, niin pääsee sitten katsoa vähän sitä momentumia. En ole nyt katsonut hirveästi tuloksia itse asiassa. Oikeastaan ei enkä tutkinut ollenkaan. Nykyään kun ei ole uudiskin enää, niin ei jaksa kiinnostaa noin statsit jotenkin niin paljon, kun sieltä PDK:ltä ei näe jotenkin koko kauden statsia yömässä, niin jotenkin ei vaan kiinnosta. Niin on sitten katsonut vaan tulokset vähän silmälle. Mutta jännittävä päivä tulossa. Toivotaan, että menee niin kuin aika loppuun asti se jännitys. Mä veikkaan, että siellä on niin monta kilpailijaa tänään kisaamassa voitosta, että se kyllä menee ihan viimeiselle väylille. Otin siis oskunta muutamia heittoja videolle. Tässä tämmönen pikakooste highlighteista ja lowlighteista ehkä. Oskulla pitkään vaivannut putteja, kun mä ehkä vähän kierroksilla jatku. Ei sinänsä mitenkään yllättävää, ei ollut mitenkään hirveän vakuuttavaa tuo putti tekeminen kierroksilla muutenkaan. Drive-peli taas on semmoista, mitä on niinku ihana katsella tai ihaltavaa. En tiedä kuka oikeasti pystyy heittämään tommosia linjoja, mitä Oskulla ei pystyy tekemään. Niin aika siistiä, mutta tässä näitä klippejä pikkasen. Solid. Veikkaan, että joku 7 isoa puuta edessä. Heittää Swedistä 5 metriä pitkäksi, päätyy tämmöiseen paikkaan. Ikävää. Ei saa. Mikä väylä? Mikä näin niin sitten? Ja söi sen tonne vasemmalle. Oh my god! Otti louhoksesta pombo. Nestori otti avauksen, se on 9 alle, se otti avauksen tuohon Haribo-kylttiin ja siitä rollit tuohon to play 10 under 10 alle, tai taisi olla ratainka. Ei ollut kyllä edes mahdollisuus mennä keskelle. No niin, Nestori Tuhkanen, päivän kuumin kierros 9 alle. Mitä kierroksella tapahtui? No, pelasin hyvin. Ne kräkkäsin tämän sibben nyt viimeisellä kierroksella. No, sano 3 highlight-momenttia vaikka rundilta. Puto se birdi. En muista mitään kutsuoneessa oli. 13 semmonen 14 metrin birdi-putti. Joo. 18 vala avaus. 18 avaus, so good. Miten 18 vala avauksis kävi? No siis yritin tohon noin ländää, mut se oli vähän korkeasta aitaa ja rollit tohon C2 reunalle. Ja sitten alikseen putti, vai menikö se ohi kokonaan, en ole ihan varma. Osuu ketjuihin. Joo. Siinä olisi ollut double digits kierros. Ei maistu, ei maistu. No kun tää nyt on yleurheiluhaastattelu, niin haluat sanoa Suomen kansalle. Tänne olisi voinut tulla ehkä vähän sankemmin joukoin katsomaan. Frisbee golfia. No niin. Palataan näihin sitten ensi vuonna. Seiskart tulee nyt seuraavaksi tähän pikalle väelle, niin mitä tulee tapahtuu? No mä tiedän, että siinä on Lauri. Lauri, Dana. Lauri, Dana, Väinä ja Armin.
Juna painaa taas pitkäksi. Joo. Väinö, jolla ihan uskomattomalla kuksilla peliin. Mä uskoisin, että Väinö tulee halobossi ja osuu tohon tolppaan. Tai sit se just esimerkiksi kippaa tosta vedestä tai hiekalta. Joo, se on ihan mahdollinen. Lale vetää klassisen, se vetää aina tonne Antsassa. Antsa tonne, joo. Historic Relevia. Arminen. Arminen tota, se tulee tuon tonne. Arminen niinku ekstra se. Eli todella tiukka tilanne. 17, 18, 20, 20. Teemu. Tää on niinku käytännössä Teemu, Joona ja Nikke on enää niinku tässä voittotaistossa. Dana Birdillä voi olla podium. Ja Lauri kans Birdillä podium. Se käytännössä 21 alle pitää olla varmaan podium. Pirun pelottava käveli tonne. Siis oikeesti? Kun toi lähtee kävelemään. Ei tohon puuttaa, niin toi kori tärisee. Haribogi lähti lentoon. Kyllä laitellaan lähetään ringissä. Kyllä. Ei, kyllä tulee hyvä. Tää on hyvä. Just. Isänä. Tossa. Menikö sisään? Jätti tuuli vielä. Tysti kiekko menee tossa. Tulee meitä kaikki. Toi on sun kyllä. Ai. Tää on hoolinen kuva. Mitä? Hänen. On hyvä. Ei se tänne asti. Kaikki laittoi peliin. Miten niinku... Oho! Moro! On toi reaktio tossa maassa. Nyt alkaa olee... vähän enemmän jengiä. Nyt kähtää yli. Pysähty vaan ilmaan. Pysähty vaan tohon. Kehno. Äsken oli 7,5 kaseen. Hemmetin monen tulis noin vaan silleen. Smart, so smart. So smart nowadays. Siihen väylään, kun vedät sen 7,5 ohi, niin se on niinku bogi tai tupla. Se on tupla samaan. Mä olin tosi niin. Paaria, kato. No joo, sit. Saakana. Läkkiin konfidenssi. Vika väylä paha Laurille. Vika väylä mahdoton. Laurille pahin väylä tää vika. Vamos! Come on man! Hän yrittää tosissaan. On sulla vikaa ymmärryksessä vai missä? Herrasmies ohjaa sut sieltä pois alueelta. Laitan katseen. Toi on mun kädi. Tuo vippi. Paljon maksaa päivä, viimeisen päivän vippi? 40. Ja paljon maksaa siihen päälle vielä parkkimaksu? 12 euroa. Mihin sä parkkeerasit? Oliko siinä autopesu mukana? Ei. 12 euroa. Pahin kutitus oli kyllä alueen ilmanen sisäänpääsy, koska tännehän siis pääsee ilmaiseksi sisään, mutta parkkimaksu 12 euroa, mikä on mun mielestä ihan hävytön pyyntö, jos ollaan Sipoossa. Niin any case, että jos me ollaan pystyköyty Helsingin keskustaan 8 tunniksi, niin ehkä ok. Niin. Mutta tota, ei mun mielestä hyvä. Sitten ilmaisen lipulla pääsee siis katsomaan, jos haluaa katsoa tuolla. Jännä, että siellä ei ole ketään. Tähän pääsi pelaajapassilla katsoa tähän. Ja sitten tuossa on VIP-katsoma tuossa takana, mä en jaksa niitä kuvaa. Pois, niin mun mielestä voitaisiin yrittää houkutella tänne jengiin sille, että tällaisi oikeasti ilmaisen pääsyä. Ja sitten vaikka myydä jotain oheistuotteita tai jotain. Sanokaa vaikka, että sä oot ämpäri, jos tuot katsoa Frisbeegolf SM-kisoja. Ja sitten täällä olisi 3000 ihmistä katsomassa. Vähintään, koska jossain sämpäri. Ja mun mielestä se olisi kivempi, koska silloin täällä olisi semmoinen fiilis, että jengiä kiinnostaa tää. Nyt kun se on silleen, että aa, tuppa tänne, no 12 euroa pysäköinti. Mä käännyin siinä vaiheessa ympäri, jos mä olisin niin kuin ihan averakin katsoja. Ja ymmärrän, että täällä pitää kuitenkin niin kuin jollain tehdä tuohon rahaa, ja että järjestäjät on tehnyt kovan duunin täällä eteen, että täällä on tämmöiset mahdollisuudet, mutta joskus se silti järjestää tämmöisen NS-perustalla ja näkökulmasta. Pahoittelut, jos pelaajien käytös menee jollain tunteisiin, tämmöistä välillä. Eli tilanne erittäin jännittävä. Teemu Talikainen, young Finnish talent from Helsinki, Finland, on tulossa nyt. Yksi heitto Niklas Anttilaa perässä. Hyvä, että pelaa. Voisko Teemu hoitaa? Joona, podium chanssi. Käytännössä ei oikeastaan muut chanssi Joona.
Eli niin, noita jättisuliksia. Joona kannattaa tulla tapaa. Niin Joona kannattaa siis jotenkin vaan päästä inbounds. Yes, he's back! Hän on pelaaja. What? Oh my god. Just so. Mikke voi kuitenkin silti diiltä. Inbounds isosti kiinnostelee. Tää on ainakin crossaus. Niin, crossaus olisiko aika iso hetki. No, kyllä se ainakin crossaa, mutta on auto. Tää on pitkä. Ei oo, se tulee alas, kun alas on tuule. Hui vittu! Nyt tarvitaan talikainen milli. Olisiko tosi hyvä, kun talikainen milli? Talikainen milli. Talikainen olorautaa. Talikainen hooli. Ei, kun Nikke sisäistä. Talikainen hooli. Eikö sudari jostu sisään? Talikainen hooli, Nikke pakkana alla. Joo, talikainen hooli, Nikke sisään, sudari voitto. Tää nyt on. Mä kyllä vähän veikkaan, että talikaisen saattaa olla autti. Ei välttämättä. Onni meni. Noin. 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 Pelikirja, miksi mä en pelannut tähän näin? Eikö mä otin 13? Ei ollut piippa. Tää on pelis. Ellei oo pitkä. Sitten on jättiskin. Oi. Liian vähän liian pitkä. Se on heittää niinku huomattavasti kovempaa. Tuo oli niinku huomattavasti huonompi heitto. Se on paljon kovempaa. Nyt tosta oli kaasin niinku. Jännittäin hetki maailmassa. Näyttää hyvä. Näyttää hyvä. Kova. On hyvä. On hyvä. On hyvä. Ei päätä. On hyvä. Miten pitää laittaa putti? Mikä missä on sudari? Oli mietikö olisi vastatuuli. Mikä on Jesse arvio, mitä tulee tapahtuu? Kyytiradan 5. Vähän semmonen pelottava katiska on tällä hetkellä, että saattaa katiska ratkaista. Toivotaan, ettei korin tota, tarvi korin syöttää. Okei, jännitys tiivistyy. Mennään sudden death playoffiin ja aloitetaan ykkösväylältä. Ensimmäisenä talikainen vuorossa heittää matalan, jää noin 25 metriä suurin piirtein. Sen jälkeen Niklas, nyt olisi mahdollisuus silti deal. Myös matala heitto ja joku 35 metriä jää Nikellä matkaa korille. Ei. Oh my god, mitä se tapahtuu? Tässä vaiheessa mä sille, että mitä hittoa, laittako tuohon kiveen just. Tuosta jäi joku 9,5 metriä ja pakko laittaa sudarissa Suomen mestaruudesta. Solid. Ja jatkuu. Sitten seuraavalle väylälle, väylä 5, ehkä eniten tuuriväylä koko radalla, mutta todella ainakin ratkaisuherkkä. Niklas, ensimmäisenä tiillä. Kumpi? Peli silmästä. Nyt älä kallio myyrätä. Täällä kiesillä millistä nää Teemu. Can he do it again? Vähän safe. Pikkus kipeästä. On hyvä. Jengi karsinat.
Sama. Teemu Talikainen, miltä tuntuu? Ai multa nyt. Joo. Tää on aika monet haastattelut. Tää on ehkä paras. Tää on ehkä paras. Ihan niin, hyvältä. Ihan hyvältä. En mä tiedä, mä oon ollut se jätkä, että jos mä voitan, niin ei se tunne mitenkään ihmeelliseltä. Niin, mä pitää. Mä sit vituttais, mut sit jos pelaa hyvin, niin se on niinku silleen, että pelas hyvin. Teekin mitä piti. Tavallaan. Tavallaan teki mitä piti. Kyllä tää aika hyvältä tuntuu. Joo. Aika klutsch oli. Niinku... Siinä oli jossain kohtaa kyllä semmosia hetkiä, näytti vähän ikävältä se meininki. Joo. Nikkeen vastaan menee tohon silleen, että 4 vikaa väylää, niin se voi ihan hyvin ottaa ne kaikki vaan siitä, eikä itsellä palaa sit. Niin. Ja sit siellä itse meni missä vaan 17. Joka on ehkä niinku jotenkin helpoin kuitenkin. Se on jotenkin niinku pirun helppo. Ei sitä pysty mitään, mut loppujen lopuksi riitti sit. Niin, pokaali kannus. Ei kai siinä. Mitä lähetät terveisiä katsojille? Mitäs pitää sanoa jotain? Ostakaa itseenne. Ja... Joo, ostakaa, ostakaa Teemu Talikaisen 1x signature kiekko sit kun se tulee. Vamos. Mikä on äijä niinku signature molli? Jos saat päättää itse. Pahan kysymys. Onko se toi D1? Ehkä toi D1. Se on ainakin aika hyvä. Kun Väne hävis nyt. Äijä voitti, Väne hävis. Ei mitään. Suuret onnittelut Teemu Talikaisen voitosta. Erittäin kova ensimmäinen Suomen mestaruus Teemu Talikaiselle. Onnittelut myös Evelina Saloselle 5. Suomen mestaruudesta naisten luokassa. Tässä videolla mä en ollut hirveästi muuta kuin äänessä ja kameran takana, koska en ollut viimeisen päivänä pelaamassa, eli kisat meni siis penkiälle itsellä, mutta oli hauskaa seurata myös tämän Fribaa silleen, että ei ollut itse niin kuin ollenkaan mitään NS-pelissä. Toivottavasti video kuitenkin kiinnostui, täällä tämmöinen iltasatu saattaa tulla jopa tänään vielä bonusmateriaalia, jos ehdin editoimaan. Tänään meni vähän myöhään tämä vlogi muutenkin, kävin tuossa vielä pelaamassa talissa, mutta kello on nyt 22.15, katsotaan monelta saadaan tämä video ulos YouTubeen. Kommentoi tähän, että monelta sä näit tämän YouTubessa. Ja muista tilata, tykkää kaikkea siistiä. Kiitos kaikesta. Edellisen videon kommentit oli tosi positiivisia. Edellisen videon kommentit oli taas todella positiivisia. Kiitos niistä. Me lähdetään tästä Krokholiin ensi viikolla. Siellä meikäläinen on iskussa. Come on! Brrr.